Kerttu Niskanen ja Johanna Matintalo järjestivät harvinaislaatuiset suomalaisjuhlat Ruotsin Falunissa. Edellisen kerran kaksi suomalaista seisoi maailmankapissa palkintokorokkeen kahdella korkeimmalla pallilla, kun Virpi Kuitunen ja Aino-Kaisa Saarinen ottivat kaksoisvoiton Tšekissä vuonna 2008. Tänään Johanna Matintalo lähti alhaisella lähtönumerolla Falunin 10 kilometrin perinteisen kisan. 27-vuotias suomalainen piti kovaa vauhtia alusta asti ja väliaikapaikoilla grafiikat vilkkuivat vihreää kärkipaikan merkiksi. Matintalo löysi viimeiseen loppunousuun vielä uuden vaihteen ja teki kovan kärkiajan. Johtajan tuoli maalissa oli jännittävä kokemus. Yllättyneet lähin aika pienellä numerolla ja totta kai kuulin hyviä väliaikoja, mutta sitten numero oli niin pieni, että ajattelin, että sieltähän tulee vaikka ei vielä ketään ohi. Kärkiryhmän hiihtäjä toisensa jälkeen jäi kuitenkin Matintalon ajasta siihen asti, että maalia lähestyi Kerttu Niskanen. Matintalo oli tullut lopun todella kovaa, mutta Niskasen etumatka piti raskaissa olosuhteissa loppuun asti. Niskanen löi suomalaisten kaksintaistelussa Matintalon 4,2 sekunnilla. Voitto oli Niskaselle maailmankapissa kauden kolmas suomalainen juhlivoitto Falunissa myös viime vuonna. Meni sillä tavalla suunnitelmien mukaan kaikki ja ehkä meillä vähän vielä yli odotusta, että saatiin kaksoisvoitto, niin tämä on hieno päivä. Huolta teki myös tänään hyvää työtä, että se voi tuloksista nähdä. Johanna Matintalolle kakkossia on henkilökohtaisella matkalla uran paras saavutus. Kerttukin jäi yllättävän lähelle, hyvä näin olla kakkonenkin, mutta kyllähän se voittokin olisi totta kai maistunut. Eeva, hyvä, että jää hampaankolon tulevaa varten ja ihan mieltäntä, että otettiin kaksoisvoittoja. Myös Krista Pärmäkoski ylsi kympin sakkiin, kun hän oli kisan 9.